Yksi Espoon vahvuuksista on, että kaupungissamme sijaitsee Aalto-yliopisto ja useita ammattikorkeakouluja, kuten Metropolia ja Laurea. Näissä korkeakouluissa ja yliopistossa opetetaan viimeaikaista tietoa ja olisi Espoon kaupungin kannalta hyödyllistä, että tuo tieto jalostuisi mahdollisimman suurelta osaltaan innovaatioiksi, joiden varaan syntyisi uusia yrityksiä. Onkin tärkeää, että Espoon kaupunki kehittää Espoossa toimivien yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen kanssa korkeakoulujen ja yliopiston henkilöstölle ja opiskelijoille mahdollisimman suotuisat puitteet innovaatiotoiminnalle ja näiden innovaatioiden varaan rakentuvalle yritystoiminnalle. Espoosta tulee luoda kansainvälisesti vetovoimainen yrittäjyys- ja innovaatiokaupunki, joka profiloituu Pohjoismaiden parhaana startup-yrittäjyyden ja kasvuyritysten sijaintikaupunkina. Vain kukoistavan yritystoiminnan avulla voimme luoda hyvät puitteet espoolaisten työllisyydelle ja kasvavan kaupungin hyvinvoinnille. Minä olen kauppatieteiden tohtori ja diplomi-insinööri Sini Juuti ja pyrin uudelleen Espoon kaupunginvaltuustoon pitämään huolta siitä, että Espoossa panostetaan tulevaisuudessa entistä enemmän innovaatio- ja yritystoiminnan tukemiseen, jotta voimme luoda suotuisat puitteet espoolaisten työllistymiselle ja kaupunkilaisten hyvinvoinnille. Kiitos.